huvitav, et see nii kehva laadija, et see nagu vilgub sinele meil aga. Ühen korra vist üle valata nad tähevad veel. Kus võitja on? Juba ammu ees kusagil peaks juba põhi. Aga jälgi seda ka, ei ole, ei näe. Tuot praegu kohe tagasi või? Hyvä! Ihan aika taulussa olla. No niin, painaa. Toinen mokoma. Tullaan näin ja rantautuminen tapahtuu. Kärki tulee tässä. 56 minuuttia aika tarkalleen meikäläisen epävirallisella rannelukkelosta. 56 minuuttiin, erinomainen ruinti. Ja nyt rauhallisesti sitten, koska tämä on se milloin tasapainoisesti on vähän kiinni kaakun, mutta erittäin hieno uinti. Ja sitten rauhallisesti tuonne harjalle. Hän on 3,8 kilometriä voitettu kanta. Viimeiset kauhasut vielä. Vielä ihan kädet ottanut pohjaan. Nyt ottaa jalat. Ja se oli siinä 57 minuuttia erinomainen uinti. Tässä näytetään sitten pyöräilyosuuden. Teillä on 6 minuuttia omaan lähtöönne, niin kohta sitten on aika asettautua tänne veteen. Käännettiin kaiutin sinne puolelle, että herätte siellä rannan puolella, kun olette niin keskittyneitä omaan suoritukseenne, kun meillä kärki kauhoo jo huimaa vauhtia ja saa oman kisasuorituksensa päätökseen uinnin osalta. Ja tämän jälkeen matka jatkuu fillarin satulassa 90 kilometrin verran. Eli hyvää vauhtia on pidetty, kun uintiaika tulee olemaan siinä 25 minuutin korvilla. Ja keulaa on saatu aika mukavasti kauhottua tähän näin. Erinomainen uintisuoritus. Ja se on aplodin arvoinen veto. Sieltä sorsaperhe lähtee mukaan vastakkaiseen suuntaan. Pelkin! 25 minuuttiin tupastuu tämä erittäin komea uintisuoritus. Ja aivan ylivoimaa. Tosiaankin kerrataan uintipätkä vielä teille puolimatkan triatlonistit, eli suoraan vastarannalle Poijua kohden, sen vasemmalta puolelta, sitten rannan suuntaisesti, tuo kakkospoiju rannan puolelta, ja sitten laiturit nousten ylös vasemmalta puolelta, kuten tuossa näitte, ja täältä oikealta puolelta takaisin, heti kun laiturit on ohitettu takaisin lampeen, ja ei muuta kuin viimeistä vinstaa. Ja tämä viimeinen pitäisi muistaa kiertää täältä järven puolelta, tämä viimeinen poju. Järven puolelta pitäisi mennä, nyt menee vielä uimani väärältä puolelta, mutta emme häntä siitä hirmuisesti toru. Ei siitä montaa metriä etua ollut, mutta järven puolelta tähän maalialueelle sitten tullaan. Kun teillä on nyt 2,5 minuuttia aikaa lähtöön. 1,5 minuuttia till start. Andra Hiitinen Reedu, ja täältä noustaan järvestä uintiin käytetty nyt 28 minuuttia. Kun meillä alkaa pääryhmä nousta puolimatkan osalta. Kaksi minuuttia lähtee, 2 minuuttia till start. Siellä tulee kakkonen, kolmonen ja nelonen ylös järvestä. Mika Marjeta nousikin ensimmäisenä. Ja Mikalle kirjattiin lähtö osuun aika uintiin 28 minuuttia aika tarkkaa. Ja tämä ryhmä tulee 28 ja puoleen minuuttiin. Eli hyvää vauhtia pidetään.
Tämä tarkoittaa, että 1,5 minuuttia on aikaa teillä, hyvät uimarit, siihen hetkeen, kun täällä torvi soi ja te pääsette matkaan. Olli Ylä-Jarkko, Kalle Loukkola, Mikko Mäkinen, oma uintisuoritus takana, ja tällä porukalla tosiaan uintiin meni aikaa 28,5 minuuttia. 1 minuutti, a minute, 1 minute. Ja ottakaa tuosta tuo sorsa perheen mukaan, he pitävät teille vauhtia ja katsotaan sitten opettamaan, että minkälaista vauhtia sääkkäryhtä pidetään. Ja vielä tuo pääryhmä lähestyy sieltä kohden rantautumista, joka teillä odottaa sitten noin 1/2 tunnin kuluttua. Pitää uskoa ja luottaa omiin kykyihin ja asettaa tavoitteiden mukaisesti, mutta 1,5 minuuttia ja 1/2 tuntia, sitten urakointia, vajaa 2 kilometriä uintia. Nyt on aika antaa raivuvat aplodit itsellenne ja yleensä yleisöstä triatlonisteille, jotka ovat valmiit lähtemään tälle puolimatkalle. Uintiosuus on valmis lähtemään liikkeelle 10 sekunnin kuluttua. Ja se on merkki, että tämä ryhmä voi lähteä omalle osuudelleen. 1,9 kilometriä uintia edessä, kun meiltä sieltä uimarit nousevat järvestä. Hyvää vauhtia ylös. Nikita Tsuk Helsingin triathlonista tuli äsken ylös. 29.50 eli juuri 1/2 tunnin alle. Ja siihen uintiin kuluu aika tasaan 1/2 tuntia ja muutama sekunti päälle tältäkin kaksikolta. Ja sitten lähdetään 90 kilometrin pyöräilyosuudelle. Ja sitten tulee värikäs pitkä lätkä, kun uimalakkeja katsotaan. Syöttäpäkään, mä vitsin päivän yhtä värikäs kolmeryhmä, lätkä kojua numero 1 kohden. Paremmin just tulla. Mä en tiedä, äkki töyttä. Näitä. Niin läksit, praegu läksit sinne. Mm-hmm. No, teet kyllä ringi on jo. Jaa, nyt teet kyllä ringi. Viipo Brogin, Kallis Kiraan, rantaudumeet. Mä takaisin tulen, siis sanon mun teraattorille. Aga, mis kelle järvest tarttuu? Iga poole tunni tagant läheb. Üks on nüüd vä? Iga poole tunni tagant. Kel üks on nüüd? Iga poole tunni tagant. Harri Karvonen, Rikles Reistin ja Harrille kuuntelua 31 minuuttia. Harri rantautumisen suorittaa, ja sen verran on nyt tunnit aikaa lähtöhetkessä tällä ryhmällä, kun rantaudutaan. Ja sit me juostaan ensi viikolla. Me juostaan kolme. No sopii. Helposti. Katsotaan, mikä pitkäliä. Ja siinä tarkkana katsotaan, koska ensimmäiset naiset sieltä rantautuvat, ja siinä taitaa tulla meillä naisten kärki. Uinnin osalta. Hieman on kivikkoinen on ranta, mutta tässä tulee naisten kärkiuinnin jatku mukana herraseurassa. Elina Rämä, Lompolon perään nainen, on tyttösenä rannassa. Ja heti perässä tulee Johanna Lahikainen, Tamina Triathlon Clubista, yhdessä Jarno Anttalaisen ja Niilo Lakkakukkilan kanssa. Ai tämmöseen, missä on juostaan pyöräillään ja uidaan ekana. Ja rantaan saakka, lähes käsipohjaan saakka, viimeiset metrit tullaan. Ja sitten hieman muhkuraista rantakivikkoa tullaan tähän rantaan ja lähdetään vaihtoalueelle. Hyvästä letkasta tullaan sieltä aina. Satulon vauhtisia uimakavereita löytynyt jokaiselle. Nyt 33 minuuttia mennyt lähtöhetkestä. Kun tämä trio rantautuu. Thank you.
Emma Nieminen, Timo Ruohuauho, Tuomas Virta. Toni Kilpinen siinä heitä ennen. Tuomas Tykkänen, ensin rantautuu. Kun aikaa nyt, kun Tuomas nousi, on tullut lähdöstä 33 minuuttia 40 sekuntia. Eli alle 35 minuutin tämäkin trio rantautuu. Ja sitten on aika hyvä tässä fillarin satulaan. Ja pitkäksi on lehto muodostunut ja tässä nähdään myös tätä vedessä suunnistamisen taitoa. Eli nyt pitää olla tarkkana, ettei se matka hirmu paljon veny pitkäksi, kun tuolta tullaan. Ja tosiaankin seuraavaksi on meillä perusmatkalaiset lähtövuorossa, niin teillä on tuo yksi poji tuolla keskellä vastarantaa, joka kierretään. Ja sieltä yritetään osua sitten noihin haastaja Emelin verkkinauhoihin ja sitä kautta sitten rantaa. Tete Holm, Tonulan triathlon, Harkommit, Isteran, Dennis, Lykinen, Tettiu, Fyyra, Obstretton. Johon Matti Hautaniemi siinä heti perässä. Porin Tarvan mies, se rantautuu. Ja Mari Mustalahti, Marille uintiaika kirjataan tuolta 35 minuuttia tasan. Joten siitä on hyvä lähteä sitten eteenpäin pyörän osuudelle, kuten myös Henna Junnilan Keski-Pohjanmaan triathlonin naisen. Suunnata ensin nuo raput ylös ja sitten fillarin satula. Näillä kun Tärkki-triathlonissa tuota matkaa tuonne vaihtoalueelle on se 300 metriä, niin siinähän melkein Mäkkärin ehtii kokonaan riisua tuolla matkalla jo pois. Minuuttia on siihen, kun perusmatkan ensimmäinen lähtöryhmä tulee saamaan lähtövuoron ja sitten meillä tulee olemaan se vitinää viisistä vedestä. Kun katsotaan nyt tätä ryhmää, joka täältä tulee, puolimatkalaisten kuittiosuus ensimmäisen ryhmän osalta alkaa olla kohta voitettua kantaa. Koko ryhmä on käynyt tuolla rantautumassa ja on tässä viimeisellä, meikäläisen kutsumalla vinstalla. Vähän pulsta semmoinen tällä kertaa. Tulee taas harava periaatteella tulee tämä ryhmä nyt tähän. Katsoneet jokainen hieman itselleen semmoista omaa uintilinjaa. Mutta aika mukavan näköisesti sieltä tullaan ja rantaudutaan. Ja siihen uintiaika on nyt tullut 37 minuuttia. From the start moment it has gone. We are heading towards the changeover area. John Duran. There and exactly 37 minutes time for him from the cleaning part. Näin on uintiosuus 37,5 minuuttiin haukuteltu. Siitä on hyvä lähteä eteenpäin kohden pyöräilyosuutta ja täältä tulee tätä ryhmää mukavalaisesti aika koko lailla levälleen. Tämä melkein 50 uimaria on nyt tänne järveen mahtunut. Tilaahan tästä olisi vaikka kuinka isolle ryhmälle, mutta tämän koronavuoden teemalla mennään näin pienemmissä lähtöerissä, jolloin ryhmiä ovat vähemmän samanaikaisesti liikkeen. Aivan oikea oppisesti sieltä edettiin vielä poju oikein puolelta. Näin se menee hienosti ja siinä muutama lisämetri tuli uintia. Kun meillä kakkoslähtöerä kääntää tuolla ykköspojulla aika lailla näillä minuuteilla. Ja leviälle on sekin ryhmä sinne jo itsensä saanut. 38,5 minuuttia kulunut siitä, kun lähtö tapahtuu, kun kaksikko rantautuu. Mm.
Max Laureen ja Elina Honkavuori lähtivät pyöräilyosuudelle. Se yksi on jo aikoja sitten mennyt pyöräilyyn. Se tällä matkalla. Joo. Niin tosta. No, haluaisin käydä oikein. Kyllä, haluan. Mikä meidän pitäisi tehdä? Mennään sitten, kun isi ui uinniin. Sitten äsken. Viimeisen jämäkät potkut, ja se oli uintiosuus. Siinä 39,5 minuuttiin. Ville-Pekka Ryttönen rantautuu näin, ja meillä muutama uimari vielä tästä ryhmästä tulossa, kun me siellä vastarannalla paukkirellaan. Ja 20 minuuttia on perusmatkan lähtöön aikaa. 40 minuuttiin uintiosuus puolikkaalla. Se on hyvä suoritus. Nopeimmat tänään puolikkaalla todellakin, kun katsotaan nyt siinä Kim Harjun jälkeen. Niinpä Marjetan aika 31. Tuolla vaihtoaika. Siellä lukataan 27, aika tarkkaan 28 minuuttia oli Mika Marjetan uintiaika, ja sitten vaihto yhden jälkeen fillarin se Pekkatulaan on hypätty 32 minuutin korvalla. Hyvä, hyvä. Hyvä.
Ja sitten kello alkaa olla sen verran paljon, että meillä on varttitunti aikaa perusmatkalaisten lähtöön. Eli sieltä varmaan kohta perusmatkalaisia pitäisi ainakin rantaan tulla, koska kello 13 molstautetaan. Ja perusmatkalaiset, teidän uintiosuutenne on suoraan vastarannalla. Ei tuo vasemmanpuoleinen, tuolla tuo punaisen rakennuksen kohdalla oleva, vaan tuo niin sanottu kakkospoiju. Mennään suoraan sitä kohti ja käännetään takaisin. Hyvin yksinkertaista. Sinne ja takaisin. Ja takaisin kun tullaan, niin yritetään tähdätä noihin siniseen ja punaiseen pikkuviiriin. Siinä on kalastaja-emelin verkot, mutta sen verran syvässä, että ette siitä evästä matkaan saa. Niin vältytään vähän siltä, että ihan päistikkaan vedä kolareita sitten, kun ees taas mennään. Mutta siis tuo niin sanottu kakkospoiju kierretään, niin tullaan samaa tietä takaisin. Ja sitten rantaudutaan tuosta tämän poijun, rantapoijun, meistä vaan katsottuna vasemmalta puolelta. Poijusuoritus takana 45 minuuttiin ja siitä on hyvä lähteä sitten eteenpäin pyöräilyosuudelle, jota puolikkaalla edessä on 90 kilometriä, eli kaksi kertaa. Niin pidetään linja vapaana, kun he sieltä rantautuvat, eli nyt katsotaan, että siitä uimari pääsee tulemaan kohden rantautumista. Tällä perusmatkallehan meillä on kaiken kaikkiaan kolme lähtöryhmää ja kaikki ovat yhtä isoja näin komeita lähtöryhmiä. 1,5 minuuttia, en on hän minuutti start, kun meiltä kakkos lähtöryhmästä noustaa rantaa ja 28,5 minuuttiin. Se on hyvä uintisuoritus, siitä on hyvä lähteä liikkeelle ja täällä kuulemaan raikuvat aplodit tälle lähtöryhmälle, joka on lähdössä liikkeelle. Eli minuutti on hetken kuluttua lähtöön aikaa ja sitten mennään eikä meilata 1,5 kilometriä, se on toisella puolella rantaa ja sitten takaisin. Olisi suunta teillä, täällä teille sitten kova sumutorvi soi ja se teille lähdön merkki on. Ja tuo ensimmäinen poiju jää teidän oikealle puolelle. Huomioikaa se, poiju jää oikealle puolelle, kun suhautatte menemään. Ja hyvää vauhtia sieltä tuntuu. 29,5 minuuttia uintiaikaa 1,9 kilometriin. Ja katsotaan sitten, minkälaista vauhtia tämä ryhmä pitää tuottaa 1,5 kilometriä. Eli 1,5 kilometriä on uintimatkaa teillä edessä. Lähtöön aikaa 30 sekuntia. 30 sekunder, liittöyntär, vaartin, starten, alterreedu. Kaikki on valmista. Kun Sääksi Triathlon ja perusmatka on lähdössä liikkeelle 15 sekuntia. 15 seconds. 10. 5. Nopeat olivat lopun sekunnit. Ei ennäkä kukaan varastaa. Ja pärkki on hurja, kun lähdetään menemään. Ja suunta on vastarannalla. Ja sinne lähtee kuin aurana menemään tämä ryhmä eteenpäin. Kun meillä puolimatkalaiset rantautuvat ja kun katsotaan tuonne vastarannalle, niin myös puolimatkan sieltä kaikki uimarit on kohta kakkospojun ohittaneet ja tultavat kohti rantautumaan. Ja todellakin perusmatkalla tuota rantautumista ei ole. Miten Thank you.
Näin, ja 32 minuuttiin tempahtiin se 1,9 kilometriä. Pasi Surakka uimarina Tamina Triathlon Cupin miehessä. Ja sitten meillä tätä ryhmää sieltä tulee. Ja rapiat lähdöstä kulunut, kun kaksikko meillä rantautuu. Katja Kallioinen, X-Stream, Lahdenen, näiden meneen minuutin sarjasta kärjessä. Pitkäksi on venynyt tämä letka uimareita tänne, ja tuolla tuo iso rypäs menee kohden ykköspojua, josta ainoa pojua, joka heillä on kierrettävänä. Tullaan 34 minuuttia huintiaika tänään, kun mennään eteenpäin. Hyvä Peter! Juha Kallioinen, Magnusen Riskaa nousivat tuosta juuri äsken. Mutta Magnusen Riskaa tämä trio lähtee sitten nousemaan ylöspäin. Peter Grönholm, Juha Auvinen, Paula Loukola, oma uintisuoritus suoritettuna ja edessä sitten 90 kilometriä pyöräilyä. Tällä joukolla, joka nyt tässä viimeistä virstaa vetelee, eli tuolta laitureilta rannasta suuntaa tänne päin. Ja meillä tuo iso ryhmä, siinä oli hieman päälle 50 starttaajaa, mutta vain epävirallinen tieto, koska 50 on nämä koronamääritelmät, niin onko suuntamassa tuonne ykköspojulle päin ja katsotaan kuinka muista vauhtia sieltä tullaan ja mihin vauhti etenee, kun sitten odotetaan seuraavaa lähtöryhmää, jossa ovat sitten luvassa miehet ja naiset, 4-vuotiaat harjalaiset. Nehän me niitä kovimpia olemme. Lauri. 36 minuuttiin tapahtuu rantautuminen. Tällä kellolyömällä 1,9 kilometriä takana. Raul Mero edellä ja kun ajanottojärjestelmä tästä päivittyy, niin Hannu Helmisen X-Trilahden miehen nimi ruudulle tulee. Ja hyvän näköistä kauhontaa tarjoavat meidän tästä leidit ja rantautuvat aika tarkkaan 36,5 minuutin kohdalla. Ja sitten haparoiden, mutta varmoin askelin rantaudutaan ja sitten hypätään kellariin kapulaan. Hyvä on kiinni 36 minuuttia kulunut siitä lähtöhetkestä, kun tultiin. Taru Koivisto ja Satu Tippola
näin rantautuivat ja lisää leidejä lavalle. Noin kuin rantaa tällä kertaa hyvin tulee 37 minuuttiin. Näin on kuitenkin tehty ja edessä 90 kilometriä pyörällä Greta Malkki Joroisten sporttiklubista. Ja Katri Hautakangas siinä hänen kanssaan. 38 minuuttia kohta täyttyy, ei ihan vielä, kun tämä trio rantautuu. Ja katsomme tuonne vastarannalle päin, kun siellä on melkomoinen pärkkä ja pähinä käynnissä. Kun perusmatkalaiset suuntaavat tuota Koijuaan kohden. He ovat nyt vedessä olleet 8 minuuttia. Täällä on uintihoito tehty 39 minuuttia. Siitä on hyvä lähteä jatkamaan sitten pyöräilyosuudelle. Meillä vielä muutama kohde. Sieltä taitaa juuri nyt viimeisin rantautua tai hypätä takaisin järveen tuolta laiturilta puolimatkalaisista, kun meillä kääntö tapahtuu. Näyttää siltä, että pärskettä on nyt molempiin suuntiin tuolla Poijulla numero yksi ja ainoa sellainen. Eli perusmatkalaiset kierrätti vain tuon yhden Poijun. Ja sitten kun sieltä lähdetään tulemaan takaisin, niin tuossa on nuo sininen ja punainen kalastajajaveli verkkomerkit, niin vähän niitien kautta, mutta pakko ei ole niistä läpi mennä. Mutta ne on ne ehkä sellaiset, mihin voisi yrittää tähdätä, että ei ihan vastapalloon vedä kaveria, kun Poiju kierretään tuolta takaisin tullessa. 50 minuuttia! Eikö 40 minuuttia uutia, mutta näitä on aika liikaa. Kun lähdetään pyöräilyosuudelle ja pikemminkin noihin sinipunaisiin nauhoihin nähden ja kohti hotellia kuin sitten tuonne keskelle järveä. Nyt käytetty 17 minuuttia, 47 minuuttia uintiaika puolikkaalla, kun rantautuminen tapahtuu. Se on aplodin arvoinen suoritus. Ei muuta kuin sillä, niin selkään kohta sitten mennään. Tällä aikaa reilu 10 minuuttia. Hyvä Kati! Hyvä Kati! Kati saa tunnustusta ja kuuluvat, että jääkaati homma tehty 39 minuuttia. On 40 minuuttia heilattu. Eli 40 minuuttia. Tosi, tosi. Sääkärvestä pidetty. Etumatkaa kilhoveljiin ja sitten ei muuta kuin karkumatkalle edessä 45 kilometriä pyöräilyä. Ja Leevi Hietanen oli mies, joka ensimmäisenä rantautui ja lähtee sitten karkuun. Täältä tulee nelikko takaa. Katsotaan, minkälaista vauhtia on sitten. Tämä tuo puolisen minuuttia tulee eroa. Puolisen minuuttia on eroa Leevi tällä ryhmällä. Eli katsotaan paljonko saadaan Ristisen Jarmoon eroa. Jarmo, joka tulee olemaan luultavasti aika kova mies. Järven Leveydeltä riittää pärskettä. Vähän lisämatkaa tuli tälle porukalle, kun S-nää otettiin. Eli siinä Leevi osoitti sen oikeaoppisesti, että tullaan kunnolla tuolta meistä katsottuna vasentaa puolta, kun tässä tulee. Myös
perusmatkan osalta, ja että yleensä osalta hyvää vauhtia mennään. Henkka Pulkkinen, että on Lantinen, että on uusitut ja siinä heti päässä. Ja nyt kuuluu tuo 23 minuuttia ja rapiat siinä, kun matkaa lähti. Ja todellakin, kun katsotte tätä meidän ryhmää tuolla vedessä perusmatkan osalta, niin aika leveälle menty. Siis tuolla vastarannalla näkyy tuo yksi yksinäinen keltainen poju. Se kierretään, että se jää uimarin oikealle puolelle. Ja sen jälkeen tarkoitus on tähdätä noihin kalastajaemelin verkkoon siili, eli sininen ja punainen pieni lippu, jolloin tuo ryhmä tulee, jotka tuossa kupparina lautailijan vieressä tulevat parhaiten. Siinä on se paras linja, eli nämä, ketkä ovat tässä linjan oikealla puolella meistä katsottuna, anteeksi, vasemmalla puolella meistä katsottuna, niin heille on noita lisämetrejä tullut nyt ihan riittävän paljon. Eli suht suora linja, kun tullaan tuolta pojulta ja sitten rantaudutaan tästä meikäläisen ja ykköspojun välissä. Näin tulee rantautuminen 25 minuuttiin. Eli hyvää vauhtia on tultu. 25 minuuttia lähdöstä kulunut, kun rantautuminen tapahtuu. Ja tarkoittaa, että 5 minuuttia lähtö. Lähtö tapahtuu vedestä. Ja olkaa hyvä. Veteen saa tosiaankin tulla ja asettautua. Eli ei muuta kuin asettautumaan tänne lähtölinjalle. Eli poju kierretään ja sieltä käännytään ja suunnataan sitten todellakin paluun matkalla noita sinistä lippua kohden. Sitä ei tarvitse kiertää, vaan siellä tullaan suoraan tähän kohti. Mutta kuten huomataan, täällä on uimareita keskellä nyt lähtölinja teillekin, niin täytyy olla tarkkaavaisena nyt, kun teillä 4 minuuttia kohta lähtöön on aikaa, ettei vastapallo on jysähdä. Miehet ja naiset 40 on seuraava lähtöjä ja siitäkin on 52 ilmoittautunutta, eli aika iso ryhmä asettautuu, niin ei muuta kuin reippaasti vaan sieltä veteen päin ja käydään vielä sitten tuossa kohta vedessä teille se opastus, eli kunnolla siirtykää sieltä, älkää jäätä siihen rantahiekkikolle seisomaan, koska seisotte juurikin noiden ajanottopojujen päällä tai naulupiuhujen päällä. Eli siinä punaisessa uimalasissa ne olet juuri nyt niiden antureiden päällä, jotka on piilotettu sinne jäkkoon. Rantahiekka tapahtuu 26 minuuttia ja hyvällä sykkeellä kyllä tullaan. Näin on 27 minuuttia kohta mennyt ja ollaan valmiita kohta pamauttamaan jälleen summeria sen verran, että veteen pääsee seuraava lähtöryhmä. Ja hyvin näyttää meillä tuo pääryhmä ehtivän teidän altanne pois, kun miehet ja naiset 40 on lupa ottaa ja vallata Säätjärvi teidän toimintaan. Ja tuukaa vaan sieltä rohkeasti, että jäätte ajanotto nauhujen päälle seisottelemaan, kun meillä ryhmä tulee. Ja ajat päivittyvät sitten järjestelmään 27 minuuttiin. Ja komea joukko on uimareita täällä lähdössä liikkeelle. Teillä 2,5 minuuttia lähtöön. Ja otetaanpa vielä kertaalleen tuo uintireitti. Elikkä vastarannalla näkyy yksinäinen keltainen poju. Sitä kohden mennään. Tuolla näkyy toinenkin tuolla etuvasemmalla, älkää sitä katsota. Yksinäinen poju vastarannalla, sitä kohti mennään ja kierretään sinne, että se jää teidän oikealle puolelle. Sitten käännetään takaisin päin ja tässä nyt tätä S on nähty ja se suorin linja on
3000 sinistä lippua. Ei sillä ole väliä. Niin, että se sininen lippu jää teille uintituulesta vasemmalle puolelle. Ja siitä sitten tulee se aika hyvä suora linja kaartain tähän. Eli tuossa, mistä tuo ryhmä tulee, niin aika lailla silloin tullaan hyvä tulemista. Ja Soijun ja meikäläisen välistä. Näin on lyhyt ryhmä valmiina lähtemään ja teillä lähtöön nyt aikaa aika tarkkaan 1 minuutti. Juuri näin, se on aplodin arvoinen hetki, kun ollaan liikkeelle lähdössä. Kaikki on valmista. Puoli minuuttia, 30 sekuntia, 30 seconds to the start. Ja näistä mennään, tämähän on se kovin, koska allekirjoitan samaa ikäryhmää, eli 40-vuotiaat lähdetään. Sitä on sitä kokemusta karttunut, että muistetaan nyt, että se ei ole se matka, joka tappaa, se on se vauhti. Kaikki on valmista, 10 sekuntia. Ja jopa oli tormi, kun laittoi teidät liikkeelle, ei muuta kuin hyvää matkaa. Liikkeellä ollaan. Pärske on melkoista, kun tämä ryhmä suuntaa tuota Koijua kohden. Ja puolen tunnin päästä laitetaan vielä yksi ryhmä sitten perusmatkalle liikkeelle. Katso on ylöspäin. Suuntana tuo ykkös Koijua ja takaisin. Ja meidän suppaajat saa vetää Eesson taas, se on hyvä treenipäivä tänään. Mainioin aurinkoinen sää ja veden lämpötila plus 20 astetta. Pistettiin se plussa siihen etupuolelle, jos joku sitä epäröi. Aamulla kuotti valokuvan tuosta Koijusta, niin luuli, että oli jään päällä. Tuli niin pelin kyyni ja heijastui, että ei ollut tullut yöpakkasia. 32,5 minuuttiin, 1,5 kilometriä. Siitä on hyvä lähteä sitten 45 kilometrin pyöräilyosuudelle, nyt kun kyseessä on perusmatka. Täysmatkan osalta ollaan jo 90 kilometriä sieltä pyöräytykkiin Lauri Aaltonen
kulkee kärjessä. Ja väliaika oli 90 kilometrin pyöräilyn ja 3,8 kilometrin juoksun jälkeen 3,39. Joten... Ja eroa on parisenkymmentä minuuttia lähes toukoon kakkosena tulevaan Petteri Tuomaiseen. Puolimatkallakin on käyty Kati Ruponen jo pyöräily 45 kilometriä. Ja Katilla käytetty aikaa silloin 53.34. Että siinä on joku kuki, koska ihan tuohon aikaan kyllä uutta. Äsken kun miesten yleisen osalta mentiin ja naisten yleisen osalta tämä perusmatkan uinti, niin Mikko Karppinen lähti tuonne pyöräilyosuudelle ensimmäisenä. Leevi Hietanen oli nopein uimari, 20.28 oli uinti aika. Katsotaan nyt sitten minkälaista vauhtia pidetään nelikymppisissä, kun matkalla ollaan. Kello pysähtyy 35 minuuttia aika tarkalleen, kun uintiosuus on voitettu kanta. Siitä on hyvä lähteä pyöräilyosuudelle. Ja vesi on lämmennyt 10 tämän päivän aikana. Aamulla se oli 20.1, nyt se on 20.2 asteista. Ja seinässä lukee, että mittari on 1-2 metrin syvyydessä. Että lämmintä on. Näin on uintiosuus suoritettu. Homma voitettu kanta 36 minuuttiin. Siitä sitten Kilani Selkäri ei kun menossa. Näin meillä sitten 40-sarjalaisten ryhmä lähestyy tuolta poijua, mikä käydään sitten kääntämässä ja sitten takaisin päin. Kaikista kokeneimmathan ne on enää vuorossa sitten. Ja tässä viimeisessä perusmatkan lähtöryhmässäkin, kun meikäläinen nopeaa matematiikkaa käyttää, on myös 52 starttaajaa, herrat 50, herrat 60 ja leidit 50 sarjoissa yhteensä laskettuna. Saa varmaan käydä testaamassa. Saa mennä. 21.20.20.
Niin siitä vaan, ja tosiaankin älkää jääkö siihen ihan rantaan seisoskelemaan, koska siinä anturit alkavat heti piipittämään, kun sieltä tulette. Eli kun päätätte veteen tulla, niin ei muuta kuin sitten rantaan saman tien. Voi laittaa ryhmää, voiko? En mä heti. Täällä meillä lämmittely suoritettu ja vesi todettu lennon vaihdoksi. Tässä on tämmöistä nyrkin kokoista kiveä vieri vieressä sitten rantautuessa, että siinä saa aika tarkkana kuitenkin olla, ettei sitten liukas muljahtele, kun oman uintisuorituksen jälkeen sitten rantaudutte. Puolusta 10 eli 13 minuuttia lähtöön aikaa. Älä jää siihen, niin se et ole aiemmat, kun vasta lähtee tuolla veteen. Se piippaa mulle. Ja rantautuu tänne meidän silmien eteen. Tosta tonne, oikealla kädellä tonne. Niin, tai yletystä siihen nahkoon. Katsotaan, laitan sen lenkkoon, että saa sen. Sitten rätti vapaa, ettei saa sen. Se on siellä valtaa, niin sitä ei kukaan voi sen lenkkoon. Mitä noin oli noin pikkupoi juttua? Leidit edellä, erittäin hyvää vauhtia pidetty. Onko siis, että noille ei mitään merkitystä? 23 minuuttia käytetty aikaa. Mä olin saa Tuo kerran voi joku kierrätään niitä sen jälkeen oikein. Joo, joo. Mutta tuolla kahdella kuitella ei ole mitään kohtia. Ei, no ja näköjään tulee tuota ihan suoraan. Joo. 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 No. Ja hyvää vauhtia mentiin. Laura lähti Westlemaan. Samaan aikaan. Joo, ylemmän mölli. Meillä on siis yksi lähtöryhmä vielä odottaa lähtölupaansa reilu 5 minuuttia. Tässäkään. Siinä, että se päädytti sitten vastaan. Ja tämä ryhmä näyttää meille mallia. Hyvää vauhtia pidetty. 24 minuuttia pysähtyy aika, kun uintiosuus on vaihdettu kanta. Ja ei muuta kuin sitten Hillari Hatulaan ja 45 kilometriä rallatellen eteenpäin. Viisi minuuttia lähtöön on vielä aikaa tällä viimeisellä perusvastan lähtöryhmällä, joten nyt on hyvä hetki sitten asettautua tänne
Tähtijärven lämpimään 20 asteiseen veteen. Ja kun täältä lähdetään uimaan, niin tuolta mistä tullaan, eli yksi poiju kierretään niin, että se jää uimarin oikealle puolelle. Tää sitten siellä antureiden päällä. 25 minuuttia uintiaika, voitettu kanta ja sitten suutana eteenpäin ja pilari selkään ja tekee, että tulette niin veteen, tulkaa vaan reilusti eteenpäin. Tuota antureja kohdalla juurikin nyyri nyt, eikä auttanut yhtään. Ei auttanut yhtään, se menelee antureiden päällä, kun ne on siellä maassa maanalla. Kaikilla jalassa jotain kommenttiin eteen asti vaan. Kun ei näe mitään maassa olevaa, niin se on vaikea hahmottaa, mutta todellakin ajamat ankurit on peilannettu tuonne hiekkaan, niin sieltä niitä ei helposti löydä. 26 minuuttia voitettu kanta, kun ala herrasta. Hyvä, hyvä! Edellä Tero Kautto, Erkki Ojano, Oinanoja, Otto Palvaa, nyt Markus Laurelle. Johdolla mennään. Tiukka on kauhoitan loppuun saakka. Meillä on 3,5 minuuttia lähtöön aikaa tällä viimeisellä lähtöerällä. 3 minutes to the start, 3 minuutin start. Viimeinen lähtöerään perusmatka 1500 metriä uintia. Yksi poiju kiertää, en olisi tarkoitus tuolla käydä kirmaamassa. Ja tuolta kauhotaan ja täällä meillä perusperä tuolta, mutta olkaa varovaisia ja katsotaan, ettei kolhuja osui ja tulekin vastapalloa sitten paukutellaan menemään. Ja hienossa rintamassa sieltä noustaan järvestä ylös. Käynnetty myös 27 minuuttia. Oma uintisuoritus on voitettu. Kanta. Kaksi ja puoli minuuttia lähtöön aikaa ja aika mukavasti meillä tämä siipi tästä lehtii alta pois ja sitten allas on teidän kokeneet triatlonistit. Minuuttia lähtöön. 2 minutes to the start. 3 minuuttia till start. Ja muistutetaan vielä, eli todellakin vain yksi poiju kierrettävänä ja se kierretään niin, että se jää teidän oikealle puolelle. Ja sitten suunnataan takaisin tänne päin. Ja mahdollisimman hitkevästi kiertää, niin muistutan tässä vaiheessa myös teitä siitä, että se ei ole matka, joka tappaa, se on vauhti. Eli vauhtillisesti kun lähtee liikkeelle, niin löytyy vielä poverilla loppumatkasta kiristää sitä omaa vauhtia. Mutta onhan teitä komea joukko jälleen kerran lähdössä. Tämä kolmaskin lähtöerä täyttää 50 startaajan kriteerit. Ja sitä myötä myös meidän tornokriteerit on aika laittaa. Raikuvat aplodit triatlonistit teille itsellenne. Ja täältä yleisö teille, jotka olette nyt lähdössä haastamaan itsenne. En tiedä, monettaako kertaa perusmatkalle, onko siellä ensimmäisiä perusmatkoja luvassa? On! Aivan hienoa! Ensimmäisiä perusmatkoja. Se on askel onnettu eteenpäin triatlonistin polulla kohti Täpäriä, jolla tälläkin kertaa täällä ollaan. Ja teillä on nyt 40 sekuntia lähtöön. Eli juuri laitaan meillä tuosta kolmikko ehtiä alta pois. Uivarit jos näkee, niin pikkasen vasuria, niin ehtii alta pois, ettei tule törmäyksiä. Kaikki on valmista siihen, että meidän viimeinen perusmatkan lähtöryhmä on valmis lähtemään liikkeelle. Joo, odotetaan hetki. Odotetaan sillä tavalla, että ei mennyt sekunnin päälle ja jäniksen selässä olla. Että ehtii keltalakki pois alta. Kaikki
kaikki on valmista. 10 sekuntia lähtöön. 10 seconds to the start. Ja hienosti menee tänne viimeinenkin lähtöryhmä tuonne. Ja tasan puolen tunnin kohdalta nämä uimarit nousevat. Ja tämän jälkeenhän meillä on enää sitten lähtövuorossa kokeilumatkalaiset sekä juniorit. Ja teidän lähtöpaikkanne ei ole tässä päärannan kohdalla, vaan se on tuolla ylhäällä muu toisessa paikassa. Eli kello 14.30 on sitten vuoro kokeilusarjalaisten ja silloin on 400 metrin uinti ja se tapahtuu hiekkarannalta, sinne teidän pohjataan ja sieltä myös lähtevät juniorit, ei vaan sieltä vaan tuosta joutsenten kohdalta olevalta laituripaikalta lähtevät sitten juniorit 11-13 vuotiaat ja hieman nuoremmatkin omaan uintisuoritukseensa. Siellä tullaan ja sinne mennään. Näin ovat uimarit liikkeellä ja kun katsotaan kelloa, niin kohta alkaa olla se aika, että siirrytään tuonne ylätasanteelle ja katsomaan, että millä tavalla lähdetään sen juoksuosuudelle. Sitten puolimatkan osalta kaivetaanpa pian, että 1.40 oli Kalle Loukola, kun hän kävi kääntämässä käyttänyt. Ja siihen vielä tovi menee, kun Kalle on sitten vaihtamassa lenkkareita jalkaan. Näin, 32 minuuttia kulunut lähdössä, se on tuuletuksen paikka. Se meni hienosti, ei muuta kuin nökköstä toisen eteen ja sen jälkeen Satulan selkään hyppäys ja matkaan jatkuu. Uintisuoritus takana ja sitten jatkuu pillarin selässä ja loppuu sitten kruunu vielä kympin verran juoksua. Ja loppuun vielä pikku mutka tehdään siinä niin. Näin. Rantautuminen ja 33 minuuttia näyttää meikäläisen rannekello. Hyvä vauhtinen uinti takana ja sitten hypätään sillä, minkä tullaan 45 kilsaa edessä, eli yksi kierros. Se on vaan kettingitti kireille. Näin rantatunne tapahtuu, 34 minuuttia lähtöä myöhemmin, se on uinti suoritettu ja ei muuta kuin eteenpäin. Gracias.
Nyt on uinti tehty. Enää pikkuportaat. Linda.
muista painaa kierrosnappia, ettei unohda. Ja duuni. Hauska. Saako sinne tulla katsoa vai onko kiellettyä aluetta? Käänny jo siitä, että rantaa. Oot jo kiertänyt sen pois. Tuu tänne päin vaan. Hyvä. Viimeisiä viiä.
Hienosti. Sillä toi dieselin vauhti, mutta se ui hallissa yli kilsan uintia, että ei se... Kyllä se uidaus. Voita... Ottaako jalat jo pohjaa? Oot pitkä mies. Atella on viime ja toissa vuonna bronssia. Special triathlonissa. Kuusia. Hyvä Antti, hienosti menee. Tää on hyvä. No niin, ota jo pohjaa jalat. On, siinä on puhtaita kiviä. Tuu vaan. Tuolla tulee esille. Ne on pyöreitä kiviä, vaan anna tulla. Tuu tänne mattoa kohden. Tästähän 5 minuuttia, että menee metri. No rauha, se ei ole mikään kiirus. Tätä mattoa kohden niin lyhyen. Tai no tuu rannalle ja rantaa. Siinä pitää interpoloida noin. Kyllä se ottaa sitä nurmikon puolelta myös. Ja. Mikä jalastetkaan? Hyvä Atte! Joo, hienosti uitu. Hei, hyvä! Sitä, mäki ylös! Atte, mennä vaan, mennä vaan! Kävele rauhassa mäki ylös, hyvä! Sitten pyöräämään, Joko! Sitten pyöräämään! Hyvä Eeti! Hyvät tytöt! Tuka mäki rauhassa! Hengittää! Ei hapottaa! Joku on ihan hirveän kauhean. Velpari! Velpari halusi kropsit, saaks ne laittaa tähän? Hap hap Lotta! 25 sekkaa! Nyt mennään rauhassa, rento! Hap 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 hap! Hyvä pojat! Hyvä Toivo! Hyvä Toivo! Tuo on taajat, tuolla kuvilla. Hyvä Leo! Tuossa pojun kohdalla. Hap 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 tytöt ja pojat, hyvä. Hyvä, hienosti menee. Hyvä Kerttu! Hyvä Anna-Mari! Sitten anna mennä! Hyvä! Hymyilö! Yes! Hyvä Mette! Varovaisesti kulta! Moikka! Rauhassa vaan! Hyvä! Hyvä Taija, rauhassa vaan! Hyvä nuoret! Hyvä Lauri! Tsemppiä! Hyvä, hyvä! Tsemppiä, Lauri! Hyvä, hyvä! Hienosti menee! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Ryhmä on aika tasassa, ei mitään.
Kyllähän aika siisti. Sitten ei alkaa kukaan hyppää jotain osaa uudessa. Hyvä, loppuvasti vaan. Hyvin menee. Mennään vielä rantaan ja sitten pääsee juoksemaan. Hyvä. Vielä vapaarilla. Hyvin tulee. Ranta häämottaa jo. Mitä? Onko viimaa tulee tähän? No joka viimaa, no se 45 oli viimaa start ja viimaa ei tule tehtyä. Se on vähän kirja, niin... No kyllä 12 yes. Työssä löppöä. Hyvä. Hyvä. Jää. Varovasti vaan. Varovasti no, kirjeen kanssa. Nyt ei viimaa ne veesi välille, kun vähän asiat kokku sinä oli. Hyvä duuni. No niin. Mitä sinä siellä ottaisi? No siitä vaan. Hyvä, siitä tuli oikea aika. Hyvä.